Niin pahdetuin. Menee. Jurpe, älä oo pellakuri. Ole opeta Jurpe sulla. Ei, tuli niin lähellä oikeesti. En mä halua uuteen. Mitä paljon kuutaa, Kisu? 1. Ota 2. Kiitti. No nyt mä yritän. Ei oo nyky keskellä. Hehe, Kisu, päivitte, pitää tähän enstoneen enemmän. Ei ryökäle. Otetaan se kiinni. No niin, lähdetään. Teemu, käänny ympäri. Tuotta fight. Joi. Se 6. Jurpe, sä tulet näkee mitä mä oon tehnyt. Kisu ei se niin vaikea, kato. Nyt häivys. Eiku. Mut sehän oli äsken munkki. Mitä? Mitä helvettiä? Jurpe tulee. Pahtui. Noin. Ei, partyinen peissä. Voi. Persi. Ai en. Et ovekkaa. Mä just itse tipuin. Miksi kaikki on tää? Ota se kullakki tossa. Anna mä kuolin heti uudella. Me tarvitaan Ei Ape on niitten talolla. Oot sä Ape niitten baselle jo? Minkä takia apteekki on saanut kuolemantuomio? Kisu, puu tohon. Niin? Tässä. Eikö se nopeasti niistä? Mistä näitä skeletoneja? No hieno, sitä läpi. Ai. No joo, mutta mistä no nyt pääsee sitten Why are you running? Why are you running? Ootte liity meihin. Okei. Hei! Hei! Otin. Tässä oli ihmisen aukko. Aukko. Läpi. Ai. Menin Kuolko alamme? Yksi. Yhden. Mä menin sieltä toiselle hyvästä. Mä menin sinne kessyyn. Roidi meni nukkuun kun kessyyntö. Ai heti No siis sänkin. tän... Valtoo täällä. Tos, kenen kattorit. Joo, tää vielä tehdään. Voi, me haluaa, te ootte jotain, me ollaan sinne, Ikea. Tehdään Ikea. Joo, te.